Audi S7, 4-litrainen V8 ja 4 vetävää pyörää. Varmasti kiukkunen kapine. Mutta tokihan tommonen viritetty 240i on nopea myös. Tänään me selvitetään, että kumpi niistä voittaa varttimaililla. Puhuri on aika kova, mutta ei anneta se häiritä. Mä oon Kauppisen Jasu ja tää on Automania! Tervetuloa Automanian uuden jakson pariin. Tämän päivän mittelöis estradilla asettuu 2 melko modernia saksalaista 4-pyörällä vetävää sporttiautoa, joista toinen on suuri ja näyttävä Audin lippulaivaosaston lähettiläs eli S7 vuodelta 2015. Ja toisena kisabiilinä toimii Bemarin kompaktimpaa osastoa edustava M240i vuodelta 2018. Tämän päivän nahistelupari on vetotavan ja vaihdelaatikon osalta melko samankaltaisia, mutta sitten taas fyysinen kokoero on hyvin huomattava ja sen lisäksi toisessa on suuri V8 ja toisessa sitten taas suora kutonen mylly. Eli erittäin mielenkiintoista päästä näkemään, että miten tämä homma tulee kehkeytymään. Tämän päivän pelikirjaan kuuluu varttimailivedot, ensin lentävillä lähdöillä ja sen jälkeen paikaltaan. Mutta ennen kuin isketään vetokisat käyntiin, niin otetaan pienimuotoinen juttutuokio päivän kuskien kanssa, jonka tarjoaa eteläisen Suomen raikkain täyden palvelun autotalo VS Motors, joka toimittaa autot ympäri Suomeen. Nuorisomallin Bemariin rankasemaan on saapunut huppupäinen kolli. Moro Arska! No morjesta. Pitkästä aikaa. Pitkästä aikaa. Mitä kundi? Eikä tässä mitään. Taas ollaan tultu kisailemaan. No niin, ollaan tultu ja auto on vaihtunut. Joo, on vaihtunut tämmösen BMW M240 F2. Okei. Kyllä. Kertoisitko sä vähän tarkemmin, että mitä siitä löytyy löylyä ja näin päin pois? No taas on niinku arvio, joku 500 heppaa ja siihen on tehty laittu downpipe, ja sitten TU-pumppu ja sit MHD 40 kartta ja vähän putkistoa muokattu. Okei. Ja intake. No semmonen tietysti kans. Juu. Eli niin onks tää nyt sit stake... Oho! Jumalauta, Jasupojat lähtee tupeen päät. Aika kova puhuri vampulas, mutta koitetaan nyt pienet pojat selvitä. Onks tää nyt niinku stake 1 vai 2 vai jotain siltä väliltä vai? No kun mä en edes varma itekään. Okei. Että joku Stake 2 plussa vissiin sitten. No mut eipä sillä niin väliin, mutta Joo. semmonen paketti ja onks tää 4-veto? Juu, 4 Automaatti. Kyllä. Alkaa varmaan kohtuu liukas peli olemaan. Joo, kyllä se ihan nopeasti. Ainakin 0-100 se lähtee. Se on ihan varmaa. Mites sit niinku ulkokuori? Onko se jotain tuunauksia tehty? On tommonen GTS:n pelti vaihdettu ja peruslippaa ja tummennusta ja etulippa sit nyt pääs hajoamaan, mutta ei vähän minkään. Mitäs sen kanssa kävi? No, tuli vähän ajettua nopeasti ja sit tuuli vei mukana. Okei, ei pysynyt lippa vauhdissa mukaan. Ei pysynyt. No voi helvati. On kyllä niin, varsin näyttävän näköinen kokonaisuus ja varmaan ihan mukava ajellakin. Joo, on se kyllä vimosen päälle mun mielestä. No onhan se. Tänään pitäisi tuommoista isoa Audia vastaan polkea, niin kulla ei luule, että tulee käymään. Taas sama vastaus, en oikeesti osaa sanoa. Se painaa enemmän ja... Tosissaan joutuu kenkää antamaan Bemarin. Kyllä. Eiköhän siitä hyvät mittelät saada aikaiseksi. Eiköhän. Ei muuta hei kun tsempit vetoihin. Kiitos. Olipa kyllä melko smootin näköinen toi Arskan Bemari ilman kilpiä. Siitä tuli itselläkin inspis hankkia tämmönen magneettinen kilvenpidike hässäkkä. Mut onneksi Futuretsilta löytyi tämmöiset Coast Clipin tuotteet ja vielä tinkihintaan. Heillä on muuten tällä hetkellä somen puolella semmonen joulukalenterisysteemi meneillään ja sieltä aukeaa joka päivä uusia tarjouksia. Eli ottakaa haltuun. Ois voinut vähän hinkata tästä etupuoleltakin tätä kilpeä kyllä. Snadista saasta, niin. Ei! Nyt on näppärä napata kilpi irti, jos vaikka pesun ajaksi haluaa ottaa sen pois. Noin. Ja hei, käyhän choppailee itselleskin tommoset Futuretsin verkkokaupasta. Ja jos sattuu jo magneettiset kilventelineet löytymään, niin on siellä paljon kaikkea muutakin hyvää kamaa tyrkyllä. Ja nyt ei muuta kuin takas kiihdyttelyhommien pariin. Ja kotikylänsä lätkätiimin väreillä varustetun Audin kanssa kisaamaan on saapunut porilainen veijari. Morjesta Esa. Morjesta. Mitä mies? Ei mitään, mitä tässä. Onko sulla? Ei ihan kaikki hyvin, kiitos vaan kysymästä. On komia Audi. Kyllä. Mikäs tämmönen yksilö nyt sit Tämä on? on Audi S7 2015. V8 4 litraa pentakone. 4-litrainen V8 S7. Kyllä. Okei. Ja ilmeisesti ei ole ihan täysin vakio. Ei ole ihan täysin vakio. Tästä pitäisi olla noin 550. 5,5 hevosvoimaa. Okei. Eli sinne on joku Stake 1-ohjelma Kyllä. ja jotain putkistoa. Juh. Selvä. Aikamoinen vekoti. Ja ilmeisesti tää on 4-veto. Kyllä.
Ja automaatti. Automaattikuoto. Niin, kuissit. Alkaa varmaan ihan kohtuu hyvin liikkumaan. Kyllä. Kyllä vaan. Mites tää ulkokuori? Siihen on jotain muutoksia kanssa tehty. Tähän tehty yliteipausta ja sitten hiukan lisätty näitä etulipat, reunat ja toho takaosa. Noniin, on aika näyttävän näköinen kokonaisuus. Kyllä, Ja varmaan tarjoaa aika hyvät kyydit kanssa. kyllä. Tänään pitäisi tuommoista kakkossarjalaista Pemaria vastaan kisata, niin mitä luulet, että tulee käymään? Tuo on aika kevyt auto verrattuna tähän autoon, mutta katsotaan miten käy. Kyllä musta tuntuu, että tulee aika tiukaa vetoja. Eiköhän siitä saada hyvät mittelöt aikaiseksi. Kyllä, katsotaan. Joo, ei muuta hei kuin tsempit päivän vetoihin. Noniin. Kuulostellaan tähän väliin, että miten V8 ja 6 mylvii. Ai että, taas ollaan kuulkaa pojat kisailemassa. On tää makia homma. Sitten vaan kisat käyntiin ja ensimmäisen lentävän lähdön kimppuun. Aloitusnopeudeksi sovittiin 50 kilsaa tunnissa. Lähdetään tsekkaa, että kuin käy. Eka veto on joiltain osin hiukan epäselvän oloinen, joten tästä on vaikea mitään johtopäätöksiä vielä tehdä. Joten eiköhän kysäistä kuskeilta pikaseen, että mikä meininki, ja jatketaan projektiin. Sieltä saapuu Maireeta Pemarikuskia. Kyllä. Hyvin vissiin meni eka veto. Kyllä se vissiin ihan hyvin meni. Joo, kyllä se komiasta naukasee. Ai että. Kyllä se ihan hyvin kyllä lähti. Joo, ja lopussa oli vauhtia varmaan aika tavalla jo. Kai se yli 200 meni. Okei. Ei mitään otitko sä tähän Rolling Launchin kanssa vai? Ei, mä vedin ihan perus vaan noin. Okei. Semmonenkin vissiin tarpeen vaate sit löytyy. Joo, vois kyllä lähteä testaamaan. Okei, seuraavaan sen Juu, kanssa. Herra isä, on kyllä ankara puhuri. Mut ei mitään, lähdetään seuraavaan kimppuun suoraan sit Kyllä, vaan. no Yes, jatketaan. Moro! Eka polkaisu otettu. Kyllä, mulla meni hiukan sekaisin. Mulla oli eka automaattisesti päällä ja sitten vahingossa mä pistin manuaaliin ja sitten unohtiin täysin vaihtaa pykälää. Okei. No mä meinasinkin, että tuossa että jotain hämminkiä taisi olla, mutta ei siis mitään vikaa autossa. Ei. No niin. Mitäs seuraavaan, pitäisikö vähän muuttaa lähtönopeut vai? Vaikka mennä samalla. Samalla, noniin. Mitäs seuraavaan mennäisikö ottaa automaatin kanssa vallan vai? Joo, automaatin kanssa. Noniin, ei mitään, lähdetään Noniin. kakkosvedon kimppuun sit vaan. Kyllä. Yes. Sitten vaan tokan vedon kimppuun, josko nyt saatais onnistunut rykäisy aikaiseksi. Nyt on hyvän näköistä. On vaikea sanoa, että kulla ei kävi. Komiasta ne vekeet poistuu kyllä. Ai että. Ja johan saatiinkin huomattavasti tiukempi tohina aikaiseksi. Ja tällä kertaa Audi ampasee viivasti itsensä kärkisijalla ja säilyttääkin johtoasemassa tovin verran. Mut loppukohde, Pemari hippailee vierellä ja aina ohi asti ja 400 metrin päätteeksi Pemari ottaa voiton kotiin noin parin auton mitalla. Nyt oli niinku tasaisempi joo. Pakko tsekkaa vähän lämpöä välillä, ettei kata keitä. Ei vaan B58 on siinä mielessä hyvä, että mitä enemmän sä kengität, niin sitä viileämpänä se pysyy. Sit vaan napsun verran lisää lähtönopeut ja viimeisen lentävä startin pariin. Katsotaan, josko meno tiukkeni entisestään. Nyt on tiukkaa mähinää.
jälleen kerran Audi harppaa itsensä lähdön jälkeen kärkeen, mutta loppuu kohde Bemmarin menohalu yltyy kovemmaksi ja kohtuu tiukka veto päättyy Bemmarin voittoon. Sitten onkin aihetta isoon iloon, sillä pitkästä aikaa saadaan rustata 100–200 taulukkoon merkintää, johon Audi S7 nakuttaa ajaksi 9,28 sekuntia ja Bemari ajaksi merkataan 7,53 sekuntia, jolla pääseekin 2 tallikaverin väliin loikoilemaan. Sit vaan ilman enempiä änkytyksiä paikaltaan lähtöjen pariin. Huikeet päästä näkemään, että miten Quattro ja X-Drive irtoo viivasta. Valmista! Valmista! Paikoillanne valmiit! Hep! Vähän oli Audi-miehen startti rauhallisen oloinen. Mahtoikohan launch controlin toiminnassa olla jotain häikkää? Ekas paikaltaan veros S7 startti on hiukan konservatiivisen oloinen, kun taas Bemari poistuu tulisesta viivasta. Ja tän yhtälön summana 240i ottaa rehdin voiton kotiin. On meinaa rankka tuuli, niin oikeesti tuntuu siltä kun tulisi sisälle asti. Tere, tere! Tere! Hieras se Bemari irtoaa viivasta. Kyllä se ihan hyvin meni. No niin. Miten onks sä ottanut rattivaihtel vai En mä nyt ekan nollasta otin ihan... automaattimoodi? Niin. Noniin. Otin mä noin rolling arms, vissiin loput otin ihan rattivaihteella. Alright. Mut tää vissiin meni ihan nyt on suunnitelun mukaista eka paikalta lähteä. Joo, kyllä se meni. Ai että, kyllä se komiasti se poistuu kyllä, voi helvatis aikaa. Ei mitään, varmaan seuraavaan kimppuun sit Kyllä, mennään vaan. No niin, jatketaan. Oliks jotain hämminkiä? Juu, se ei lähtenyt niin kuin mitä odotettiin. Okei. Se vissiin meinas vähän turha aikaisin lähteä ensin liikkeelle ja sit se ei ihan vai... Koititko sä launch controlin kanssa? Juu, koitin. Okei. No, koitetaanko uudestaan sit vaan, Kyllä. jos saatais nappistartti? Kyllä. Jes, jatketaan. Sit vaan masinat uudestaan viivalla ja toka rykäsyn kimppuun. Valmista! Paikoillanne valmiit! Tällä kertaa Audi-mies saa raikkaan startin aikaiseksi ja muutenkin molempien reaktioajat ovat täsmälliset. Mut jälleen kerran alkuun tasainen tohina päättyy Bemarin selkeään voittoon. On kyllä taas tasaiset parit, pakko myöntää, että kyllä nämä osaa löytää nämä hyvät parit. Aikaisemmalla autolla kun kävin kisaamassa, niin tuli silloinkin tosi tasainen. Ja sit vaan kun Bemari-mies malttaa lopettaa pyörimisen ja löytää pirssissä lähtöviivalla, niin päästään viimeisen paikaltaan vedon pariin. Valmista! Paikoillanne valmiit! Hep! Kaverit laittoi jampan palaamaan tuossa viivalla vielä. Jumma tsuikeli. Nyt oli lähdös meininkiin. Ja johan saatiin motorsportin mähinää aikaiseksi, sillä tällä kertaa molemmat saa nappistartin aikaiseksi ja melko pian lähdön jälkeen Bemari-kuski täräyttää pikku rajarirallin tulilla, jonka aikana Audi S7 pääsee hiukan karkuun. Mut Bemari-miehen raivokas taka-ajo palkitaan, sillä 400 metrin päätteeksi M240i saapuu ensimmäisenä maaliin ja ottaa ansaitusti 6. voiton putkeen. Ja sit päästäänkin fiilistelemään päivän tilastomerkintöjä. Molemmat tämän päivän kisabiilit merkataan nelivetosten taulukolla ja Audi S7 varttimaili ajaksi merkataan 11,74 sekuntia ja tänään nopeamman M240iin
Varttimaili-aika on 11,03 sekuntia. Eli miedoilla virityksillä oleva pikku Pemari täräytti melkein 10 kerhoa ajan varttimaililla. Huhhuh. Ja 0-100 puolestaan taittu nelivetoselta M240ilt aikaan 3,33 sekuntia. Ja Quattro S7 0-100 ajaksi merkataan 3,91 sekuntia. Ika meni kyllä ihan päin. Siinä oli vissiin vähän monenlaista vai? Joo, kun siis mä lähdin ihan automaattilaatikolla. Sitten Joo. alkoi suti niin paljon, mä olin vaihtamassa sitä isommalle, että sit se loppui se sutiminen, että ei oo kierroksia niin korkealla. Okei. Sitten se ei vaihtanut vaihetta. Mä en tiedä, että onko tää auto rikki. Okei. Ei mä tajuu. Et siinä oli vähän jotain pikku Juu, härdelliä. juu. No mut, eipä se on välillä tietysti semmoista, että Niin. Halo? Niin, josko Motorola rauhoittuisi nyt. Kisat alkaa olemaan paketissa, niin mitkä on fiilikset? Erittäin hyvät, onhan tää aina hauskaa. Kyselysti. Pitää kato joka autolla tulla. No, ehdottomasti. Ja jos mä oikein ymmärsin, niin ensi kesänä saattaa sit jotain uutta pirssiä mahdollisesti taas olla. Kyllä se on pakko. No niin. Pakko uutta laittaa. Eipä siinä mitään, hei. Huikeet, että tulit jälleen kerran rykimään. Et kiitoksia Kyllä. siitä ja uusia seikkailuja kohti. Kyllä, näin on. Kiitos paljon, että sai tulla taas. Ei Mahtava homma. No niin, Kiitoksia. kiitos. Jatketaan. No niin, se oli aika napakan näköinen startti. Juu, pitäisi vaan sanoa, että se paino vaikuttaa aika paljon. No kyllä se taitaa vaikuttaa juu, mutta viimeinen vissiin oli tosi tiukka kisa. Joo, kyllä. Kyllä, Aika kyllä. tiukka. Nyt kun alkaa olla homma paketissa, niin mitkä on fiilikset? Ihan ok, hyvin päästi kokeilemaan. Se vei. No se on välillä semmoista, juu, Kyllä. mutta oli hauska päästä rykimään oikein täysillä. Ja Joo, oli tosi ei hauskaa. tarvitse pelätä, että Skoudet tulisi Niinpä. Ei mitään, hei. Suuret kiitokset, kun pääsit tulemaan. Ja Kiitos paljon teille kanssa, että kun järjestätte näitä yes, ajamisia. kiitos vaan ja kaikkea hyvää. Kiitos, samoin. Yes. Jopas olikin kipakoit nelivetokamppeet. Katsotaankin sitten, että mitä ensi video tuo tullessaan. Nyt vaan, se on moro!